Turulta 112 Cats Traitor. Kuinka jännittävää. S-viikon ensimmäinen jami alkaa ihan näillä sekunneilla. Hurra! Noni! Katsotaan kuka saa S-viikkojen ensimmäisen liikjamme statuksen. Tilanne on 2-1. Kyseessähän kävi sellainen tilanne, että Kallion Jammeri ohitti vain yhden pelaajan radalla, mutta sai pisteen myös boksissa istuvasta pelaajasta. Toiseen jamiin lähdetään. Kalliolta Jammerina Tiin Karppo. Ja mullan alla on Turulta. Niin Karppo on se, joka tällä kertaa hankkii Liigamerin statuksen itselleen, pääsee kiertämään pistekierroksella. Rangaistusaiti on tyhjä, eli joukkue on tasalukuisen radalla. Myös Turun Jammeri on päässyt takaisin läpi ja pääsee ensimmäiselle pistekierrokselleen. Jammeri ehtii kolta Jamin poikki. Jami numero 3 lähdetään Turun hienoisella ylivoimalla, sillä Kalliotaan pivot blokkari boksissa. Tilanne on 5-1 Kallion hyväksi. Näin on. Yhdistellä niin Amu. Ahaa, 12. Salapulla on Kallion Jammeri. Turun Jammerina Joensuun lahjapelaaja Sally. Melkoista taistoa ykkösaarteessa. Sieltä viipain kumatti Salle takasta läpi ja nappasi viin itselleen. Turun puolustus tekee hurjaa työtä Salapullan estämiseksi. Mutta niin vain hänkin pääsi pakasta läpi. Turku lopettaa jamin. Ei päästä Kalliota pisteille. Tilanne on tämän jamin jälkeen. 5-5. Osa peli. Näin on. Jännittää. Kaos on Kallion jami seuraavaan jamiin. Toivon niin 314 Turulta. Tää on vähän tällaista. Voivon nimenä sanoa kadunpuolet päästää taistelemaan pakan etuosassa ja pääsee myös itse kierrokselle. Kyllä hatuvan päähän. Noin! Jammerhän ei tosiaan ilman hatua pisteitä saa. Sitä on hyvä pitää kiinni. Mutta kapeloitti tämän jamin. Pistä tilanne kokemus varmasti näette. Hyvä näköisä. On 9-5 paljon 9. Seuraava jami lähdetään Kalliolta numero 800 Lara Robroch Turulta 112 Cat Straighter. Ja sisäkautta hyökkää Lara Robrochelta Talinikselle.
Kallion 666 yrittää kiertää Turun jammerin, mutta ikävä kyllä saa rangaistuksen ja Turun jammeri pääsee palaamaan radalle. Toi on pitkä nyt tämä pelotusboksireissu, mutta ei se mitään. Pystytte sinne vielä. Kallion jammeri odottaa viime hetken asti, mutta ikävä kyllä Turun jammeri ei kerkeä saamaan pisteitä. Tai onneksi Kalliolle, ikävä Turulle. Juurikin näin. Tämä on tämmönen herotuskoolaus, jossa loppuu. Ai juurikin epipassi sitten. Kuvitaisin pistetä. No niin, seuraava porukka kentällä. Se on J. Karkuoma Kalliolla. Jämeriivan takana. Turulla siellä taas on. 942. Juona. Turun jammeri ottaa linjamme statuksen, se on M-mullan alla. Mutta Kallion jammeri on tiukasti hänen kintereillään. Tällainen pakalle tuli yhtäkkiä kiire, sillä kumppaa. Pakalle on pelolaita kysteet toisille. Mutta niin vain Turku sieltä nappasi. Mutta 3 pistettä, kyllä. 3 pistettä näyttää jammerin tuomari Andre Iglesias. Molemmilla jammereilla on joka jammissa aina oma tuomarinsa, joka seuraa teitä heidän tekemiä pisteitään ja rangaistuksiaan. Tämän lisäksi jokaisessa pelissä on 6 muuta tuomaria. 3 ulkona, 2 sisällä ja 1 varatuomari. Aivan oikein. Valvovia silmiä riittää tässä. Joukkojen jammeri saa katkaista jamin milloin haluaa. Tämä on oikein hyvä. Näin Turun jammeri teki juuri sen. Katkaisi jamin, kun joutuu kiperään tilanteeseen. Tilanne on 13-12. Hyvin tiukkaa, hyvin tasaista peliä. Kutkuttavasti, kyllä. Ja tämän pelin voittaja pääsee tämän vuoden Suomi Cupin kultapeliin ja häviäjä pääsee pelaamaan pronssista. Näin on. Ja tämän pelin jälkeen pelaa toisiaan vastaan Helsinki ja Tampere. Mutta siellä on taas jami käynnissä. Arvotonta taistelua ykköskaarteessa. Joukkueen puolustus toimii. Turun jämeri sai pistatuksen, mutta joutui palaamaan pakkaan, koska joutui jo ulkopuolelle kenttään. Mutta hänellä on silti tuo oikeus. Oli vielä hetki sitten oikeus katkaista jami, mutta nyt saa tuon rangaistuksen. Hän menettää tuon liigajammer-statuksen, joten tämä jami tulee kestämään täydet 2 minuuttia. Näin on. Sinne hän joutuu jäähypoksiin hieman vähäksi aikaa istumaan, jotenkin täällä on vain 1 jammeri, eli pisteiden tekee. Se on Kallion joukkueen. Näin kaos hyökkää Turun puolustusta vastaan. Kallion joukkueen blokkeri tuolta aivan huoletta auttaa omaa jammeria tässä, koska toinen jammeri seisoo tuolla penaltibuksissa. Ja näin Kallion jammeri on ansainnut ensimmäiset 5 pistettään tästä jamista. Turun jammeri Koivuniemi on palannut myös radalle. Kaos sai tuosta hieman virtaa tuosta onnistuneesta ensimmäisestä kierroksesta ja suorastaan puskee läpi pakan toisella pistekierroksellaan. Hattu! Hei! Katso,
Kallion kanssa se saa maanantai tekee kaikkensa saadakseen herkut salata, mutta menee hieman ohi. No, oikein onnistunut Jami Kalliolle, ei niinkään. Pistetilanne on silti vasta 27-12. 15 pisteen ero. Tämä Jami kuvastaa sen, että miten kohtalokkaita Jammerin penaltit saattavat olla pelille, koska silloin kun Jammeri istuu rangaistusaitiossa, hän ei voi tehdä pisteen pistettä. Kohtalokas on aivan oikea sana tälle tilanteelle. Jami numero 9 lähdetään Kalliolta Lara Krotsjanmaamassa Turulta Cat Straker. Sieltä vain viimis ensimmäisellä ohi Lara Krotsjahan Kalliolle Veljaverstatuksen. Käsitteitä myös perässä. Kallion Jami saapuu ensimmäisenä pakkaan ja yrittää lopettaa Jami, mutta saa rangaistuksen, joten tämäkin Jami kestää nyt täydet 2 minuuttia. Kyllä. Kohtalokas tilanne on näin Kalliolla ja kuntatoista puolesta etsikko aita, koska hän on ainoa kentän pistetekijä yhdessä. Nyt on Turun aika ja mahdollisuus tasoittaa tämä tilanne. Ja näin Kätsköisen nappajoukkueiden seuraavat 5 pistettä. Walker ansiokkaasti pyökkäsit siinä. Luosa! Ehditän Jammerilleen tilaan. Ja näin on myös Kallion Jammeri takaisin radalla ja saa ansaitse seuraavat pisteensä. Jamia vielä 47 sekuntia jäljellä. Seurataan harrastamaan hieman ihmisteilausta ja tällä avulla myös Lara Cross pääsee tällä kerralla pakasta. Aivan yhtä lailla kai Streiber livahtaa ohi vastustajista. Onko muita pystypainia tuolla pakassa tällä hetkellä? Kyllä, kyllä. Juuri ennen tuolla Jammerin tuolla. Aika suorastaan Kallion blokkeri joutuu boksiin, joten Kalli aloittaa seuraavan Jammerin kolmella blokkeri. Sulla taas on täysi kompano, eli 4 blokkeria ja 1 Jammerin. Tilannehan on 9 Jamin jälkeen. Kalli on hyväksi 39-35 ja näin on tilanne tasoittunut tässä 1 Jamin aikana. Ja Kalli on ottanut timeoutin eli aikalisän. Heillä on nyt joka pelissä 3 käytöstä ja ne kestävät jokainen 60 sekuntia. Tämän lisäksi on 2 official reviewta, jossa he voivat haastaa pelissä tapahtuneen tilanteen, josta tuomarit voivat sen jälkeen keskustella. Näin on, näin on. Tämä on siis Kallion aikalisä siellä. Taktisia juomia kuulutaan myös Turun puolella, joka on täällä meistä selostajista katsoessa meitä lähimpänä. Menyt vähän se kiusallisuuteen. Eli siis Turku on meitä lähempänä ja Kalli on meistä kauempana. Ja tämän erän jälkeen joukkueet vaihtavat huolia. Sen jälkeen Kalli on meitä lähempänä ja Turku on kauempana. Ihan fyysisesti. Fyysisesti. Mutta niin, se tarkoitus oli sanoa, että kyllä on vaan juonia kuulosti. Juonia, juonia. Aika salakavallinen verbijoukkoja. Aika tämmöisiä kikkajoukkoja. Molemmilla joukkueillahan on pelaajien lisäksi penkillä myös valmennushenkilökuntaa, jotka tarkkailevat sekä oman että vastapuolen peliä sekä tuomareita. Että osaavat sitten katsoa, että mikä on tuomareiden linja tänään ja miten oma joukkue pelaa, miten vasta joukkue pelaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten meillä on tämmöinen nopea tämmöisessä soikiossa suoritettava urheilun laitettu, niin kommunikaatio on tärkeää peilin ja urheilun välillä. Toisella puolella kenttää, kentän ulkopuolella harhailevan. Että onko harhailevan, ne vaan ovat siellä kommentteja, jotka sitten välittävät sitä penkin hoitavaa kommunikaatiota.
Ja näin ollaan käynnissä 10. Turun M-unnan alla on saanut tiikemestaruksen paljon. J. Karpo on toinen pisteen tekijä. Sieltä puikkelettiin huomalla, mutta nyt vai sai kauan puolustusolon kuurensa siihen hänen eteensä ennen kuin Luonella pääsi karkaamaan takasta. Sieltä hänelle numero 666. Neme tekee apuja, mutta ei aivan auta, ei aivan auta vielä hieman lisää, niin pääsisi tuo jammeri vielä läpikin. Niin, Karppo Kalli Jämmeri on tässä koskalokkaa, sitä on ehtinyt käydä jo penaltuboksissa, mutta nyt on sieltä takaisin tullut. Väistelee ansiokkaasti Turun puolustajaa vastaan ja pääsi läpi pakasta. Ja näin näkyy Turun penkiltä, kun valmentaja Samurai huutaa kuollaan malla. Ei antaa ohjeita kämmerilleen. Lopeta jämi. Mitäs tässä nyt on käynyt? Katsokaapas tulosta ollaan. Turulla taitaa olla. Ei, toinen, tämän päivän toinen johtaa sen. Eli Jaana 39.41 Turun hyväksi. Tätä erää vielä 15 minuuttia jäljellä. Salli syöksyy ensimmäisenä pakasta läpi ja saa linjamerin statuksen. Kallion Salapulla vielä ensimmäisenä kierroksellaan pakan läpi ja pääsee sieltä juuri näillä sekunneilla. Ja näin Turun jammeri saa ikävän four-round-rangaistuksen ja menettää liigajammerin statuksen, joten tänäkin jami tulee kestämään täydet 2 minuuttia. Näin paljon Kallio pääsee hyökkäämään koko rintamalla. Niin tietysti vähän yksi vuokka, joka siellä istuu boksissa, mutta puolustettavaa ei ole toisen jammerin muodossa, niin mustan joukkojen luonttorissa on aivan rauhassa. Melkoista painia siinä kakkoskierroksessa käydään tällä hetkellä. Turun puolustus pitää lujasti. Nyt on ollut Turun hieno penalti kielle. Ei ole Kallio päässyt juurikaan pisteitä tekemään sillä välin, kun Turun jammeri on istunut rangaistut aitiossa. Kyllä, hyvin puolustettu. Ja kas vain, näin on Sallykin kentällä. Penaltiboksi on tyhjä. Aikamoista kissan hännän vetoa, jos sen sanoisi. Melkein. Ja missä numero 12. Turun jäämäämässä koivutiimi Kalliolla kaos. Turun 22 Capsrock on juuri kierrättänyt Kallion jammerin kaos. Otan peräneet väliin oma jammerinsa. Koivutiimi on päätynyt. Katsotaan, että on tiikemmän statuksen ja on ensimmäistä nostu kierroksella. Kyllä, kyllä. Kyllä, Kallion seinän pitää, mutta kyllä se taitaa kestää näin. Kun on staattinen pakka siellä ykköstaarteessa. Ja sieltä Koivunen tulee läpi ja saa 5 pistettä joukkueelleen. Kallio jämeri vielä taistelle saa ja juuri nyt hän pääsi myös tänne kierrokselle. Joka tapauksessa tilanne on tasa. Kuinka jännittävää? 5-4, 5-4.
business, aika tällä niin kuin hyvä kalli joo. Esteettisesti myös pienesti. Jos pelin kulusta nousee kysymyksiä, voitte esittää niitä esimerkiksi siinä vieressä istuville ihmisille, jotka harrastavat rollenderbyä Facebook-seinälle, jota nyt tapahtumalla on tehty, tai tulla ihan meille kysymään tai huijalla sieltä kättä ylös, niin kyllä selitetään sitten lisää näitä sääntöjä tässä päivän kulkua edetessä. Kyllä juuri näin. Ja nyt siellä kentälläkin yllättäen pelata rollenderbyä, siinä käy sillä tavalla, että Turku on jäveen. Kallelaiset ovat harrastaneet näkää tätä penaltiboksa istussa ihan urakallisena hänen lisäksi myös tällä hetkellä kaksi pokkeria. Kerrallaan hänen yhdeltä joukkueelta mahtuu rangaistusaition 4 pelaajaa maksimissaan. Yhden pokkerin on aina vähintään pysyttävä radalla. Kyllä. Sanoi, nyt on taas powerplay. Voima. Ja Turku lopettaa Jani niin, että Kallion jammeri jää rangaistusaitioon, joten Turku pääsee aloittamaan ylivoimalla seuraavan jamin. Juuri näin. Siitä on blokkereiden hyvä hyökätä vastustajan blokkereita vastaan, kun ei tarvitse huolehtia siitä, että se vastustajajammeri livahtaa sitä ohi yhtäkkiä. Ja näin edellisessä jamissa Turku on ehtinyt tekemään 20 pistettä. Se oli kyllä melkoinen, mitä se on? Hyviö jami. Siellä on taas toinen jami käynnissä ja muuhan alla on tällä kertaa Turun jammeri. Mutta myös Kallion jammeri on palannut radalle, mutta ei ennen kuin Turun alla on ehtinyt saamaan liikennetuloksen. Ja näin vain. Anteeksi, Lara Cox myös hyppää pakasta läpi. Ja nyt on myös Turun jammeri päässyt pakasta läpi ja pääsee kokeilemaan, että näin muutaman pisteen napata tästä jamista. Mutta Kallio hallitsee jamia ja lopettaa sen ennen kuin Turku pääsee pisteille. Tuntuu aina hieman lohduttomalta, kun jammeri ensin monta sekuntia taistelee
jopa minuutin puolitoista pakasta pääsee läpi, eikä kerkeä tehdä yhtäkään pistettä. Totta, totta, mutta sitten taistelma aukossa siinä vaiheessa, kun pääset läpi, ja kaveri tekee pisteitä. Kun sä pääset läpi, niin tuolla teitä on valinta. Joko sinä saat ruveta tekemään pisteitä, tai meidän on tehty menestyksessä. No niin! Täällä Jammo Koivuniemi on tänä Salapuulla. Kalliolta. Koivuniemiolla on Miini Salapuulla. Lahti on hänen edelleen tänne Koivuniemi pistää Jammin poikki. Ja tuollaisessa tilanteessa, jos olet aivan varma, että kun jammerit tulevat pakasta läpi samaan aikaan, niin tuon liikjammerin tuomari näyttää, näytätkö meille minkälaista hän osoittaa? Hän siis osoittaa minua, jos minulla on liikjammer-status. Tästä tiedän, että minä olen juuri se. Ja molemmilla jammerituomareilla on tuollainen oman joukkonsa värinen käsinauha tuossa ranteen ympärillä. Kyllä, kyllä juuri näin. Eli se, että siellä nyt osoitellaan kovasti se, tai jos yksi henkilö osoittaa jotain henkilöä jossain vaiheessa kovasti, niin se ei ole epäkohtaista tai vastaan. Siinä tiedän kaikki, missä se liikjammerta luuluu. Ja nyt tuosta liikjammerstatuksesta taistelevat Turulta Cat Striker ja Kalliolta Kaos. No niin, on Kaos on ihan... Kärkikahinoissa kaatuu, mutta saa silti liikjammer-statuksen, koska ei tipaan radalta ulos. Kyllä juuri näin. Mutta kuten ennessä jammerissa toisinpäin, niin tällä kertaa myös Turun jammerit livahti. Onkin siitä joten kaaskatsa varmasti kaaskatsa. Se on tärkein, mitä pitää miettiä. Haluanko itse tehdä pisteitä vai haluanko kieltää toiselta pisteet? Juuri näin. Hyviä filosofisia teemoja myöskin näissä pelitaktiikoista voidaan löytää. Alko 5 minuuttia tästä tätä puoliaikaa. Lava Crocs jammaa Kalliolta ja Kurulta jammaa Kurun alla. Hän näki, että siellä on juuri oikean verran tilaa, että hän pystyy niitä vahtamaan. Mutta niin myös mulla alla taistelee tuolla Kallion etumaisen blokkerin ohi, että se pistää kierrokselle. Näin tapasi Lara Crocs. Pisteet tältä kierrokselta ja laita saman tien poikki, koska aika on kultaa nyt tappelu olevaa. Täällä ei ole 10 pisteen eroon joukkueiden välillä. Kun on 3,5 minuuttia jäljellä tätä ensimmäistä puoliaikaa Rolle-Kärpyn Suomi Cupin ensimmäisessä ottelussa. Ja tätä iloa meillä on vielä 3 ottelua luvassa tämän pelin jälkeen. Kyllä, eli toisin on 3,5 plus 3 minuuttia. Kalliolta jammaamassa J. Karpu Turulta Sally. Liikjammat on vielä auki ja joukkueet ovat tasalukuiset. Juuri kun sanoit sen, niin Sally on se, joka sieltä livahtaa. J. Karpu on aivan hänen kintereellä. Nyt voidaan taas kiinnittää huomiota, että tuomarit näyttävät. Toista osoitetaan, toiselle heilutellaan käsiä. Tuo heiluttelu tarkoittaa, että sinä et ole liikjammeri. Kyllä juurikin näin. Ei se kaikilla mitä tuolla tapahtuu, että merkityksessä, eli ei se toinenkaan tuomari siellä huvikseen niitä käsiä heiluttele. Se on merkki sille hänen pelaajalle, hänen jammerille, että ei, sinulla ei ole nyt sitä liikamallista osuutta. Eli kaikki käsimerkit ja eleet, mitä täällä radalla näkyy toimitsijoiden ja tuomareiden osalta, on tarkkaan säännössä määritelty. Näin juurikin. Taas mennään Salapalla Kalliolta, Koivuniemi Turulta. Arvotonta taistelua ennen tuota pivot-piivaakaan tuota ensimmäistä kaaretta. Siinä lattiaan. Kallion taksille 7 kierrättää Turun jammerin pakan taakse ja hän joutuu uudelleen. Ja nyt meillä on työnnetty suoraan tuonne radan infieldiin, eli sitä osaa, niin hän kierrättää jälleen pakan taakse. Jos on siis töneistys tai muutenkaan radan ulkopuolella, niin et saa mennä takaisin radalle sellaisten pelaajien eteen. Et saa siis kiilata ketään, kun tulee takaisin radalle. Sen takia nämä puolustavat pelaajat iloisesti sitten kierrättävät sinua sinne taakse.
Ja nyt on ikävä kyllä käynyt niin, että Turun Jämmeri on joutunut rangaisen äitiä ja joutunut sinne 30-vuotiaan viettämään. Kyllä tässä on nyt Kalliolla avautuu oiva mahdollisuus puraa hieman tuota pisterakoa kiinni juuri tässä erän lopussa. Saavatko he sen käytetyksi tämän tilanteen? Ja Turku tekee kaikkensa, että sieltä ei Jämmeri läpi livattaisi ja niin on nähty pelin ensimmäinen Star Pass. Eli pivot-pelaaja on ottanut on saanut Jammerilta tähtihatun ja näin hänestä on tullut joukkueensa uusi Jammeri tähän erään. Kyllä. Eli nyt Kalliolla jammaamassa Tampaks. Kyllä. Jammerihan saa se antaa tuon tähtihattuunsa nimenomaan pivotille ja se on tuo toinen pelaaja, jolla jonkinnäköinen hattu. Siinä on tämmöinen viiva. Ja näin, jos se onnistuu laillisesti, niin tästä entistä pivotista tulee uusi Jammeri. Siellä Tampaks kerää pisteitä ja näyttää joukkuekavereille, että ja aika nelikiltä sekunneilla Kallion Tampaks saa rangaistuksen ja joutuu rangaistusaitioon. Kyllä kirjallisesti viimeisellä sekunnilla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Jammeri pääsee sieltä aitoista pois, koska kyllähän pelaa kentällä jo se pisteiden tekijä pitää vähintään olla. Ja näin on tämä erä loppunut. Kukaan ei ole toipunut. Molempien joukkueen jammerit eli pisteiden tekijät ovat hetkellisesti tuolla häpeä aitiossa eli penaltivoksissa. Turun Jammeri siellä tosin jo seisoi, oli se tietysti merkkinä siitä, että hän sieltä ampaisee ensimmäiseksi. Eli jos ette huomanneet, niin tuolla missä meillä on vaaleanpunapaitaisia, niin siitä päättävät juuri Turun Jammerin 3-4 Koivuniemen radalle tämän toisen periodin ensimmäisen jamin alkuun. Kyllä, ja Kallion Jammeri Tampaks siis aloittaa jamin penaltivoksista. Starbassin joukkueen Jammerilta edellisen erän lopussa, ja jotenkin hän on nyt Jammerin, niin normaalisti ei pelaa Jammerin paikkaa. Kyllä, hänellä on siis toisaalta kaksi hattua nyt päällekkäin, mutta se tärkein eli Jammerin hattu on tuolla päällimmäisenä. Ja tarkoittaa sitä, että hän saa olla tekemään pisteitä. Ja sieltä hän ampaiseekin, molemmat joukkueet ovat täysilukuina kentällä. Niin Jammeri ja toisen vielä ole. Vielä paitsi saman tien kuin se sanoi, niin sieltä tulee Tampaks hyökkää. Liidiämmärästatuksen itselleen Kallio voi ruveta tekemään pisteitä. Tosiaan, jos Jamin aloittaa rangaistusaitiosta, että on liidiämmärästatuksen voi vielä saada, mutta jos Jamin aikana tekee rikkeen, niin sitten tuota liidiämmärästatusta ei enää saa, tai jos Jami on saanut, niin sen tehtää. Näin on. Ja näin myös Turmiämmäri ja Kallion mustissa Turku-Turkoosin sinisissä. Uskon, että kovet kutsuvat teitä välillä Blue-Turkoosin sijaan. Voi olla. Ja näin lähdetään toiseen jamiin. Kallion jamaamassa J. Karpon Turulta Cats Traitor. Joukkueet ovat tasalukuiset, rangaistushaitio on tyhjä. Ja näin Turulle tämän jamin ainoat pisteet, joita tuolla jammerituomari Smith näyttää kattoa kohti 3 pistettä. Kuinka kutkuttava jännittävää on? Nyt paljon kysymys, mitä vastaan. Hyvin kutkuttava jännittävää. Katsotaan nyt. 84-85. Taas vaihtui johtopaikka. Tällä kertaa Turku johtaa yhdellä pisteellä. Ketä siellä yleisöstä kannatetaan? Kuka on tullut kannattamaan Turkua? Kannattaa aika kasaväkistä, sitten saa ruveta kannattelemaan hyvin kovaäänisesti, kun ei iloisin varmaan sitä ilosta.
kaljalta menee läpi pakasta, nimenomaan kallio sellainen. Ansiokkaasti myös puolustaa kallion joukkoa. Miehällä ei pääse oikein läpi tuosta kallion seinästä. Aasinja pistää pisteitä kaulille. Mutta mitä ei nyt myös mulla ole? Taas ovat joukkueet päässeet kokonaan pois sieltä. Sillä rakkaalla lapsella on monta nimeä. Kumpien henkilöiden istumapaikka. Kyllä, 25 on se luku, joka oli äsken vielä sekunteina Jamian jäljellä. Pohjoismaissa ja vähän muuallakin on tietysti Karu, eikö vain?
Aivan. Karulehti, joka noin muutaman kerran vuodessa julkaistaan ja viimeisin numero on ihan tässä hiljattain julkaistu. Ja sitä on ostettavissa myös täältä. Tuolla, nousetko ylös vielä vallan? Yleisön puolella. Tämä on ilosava. Käykää ihmeessä katsomassa sitä, mitä se on tarjolla. Loistavaa toimintaa. Mahtava media. Ja jos ei nyt tullut käteistä mukaan, niin kannattaa myös käydä Facebookissa. Kaikki joukkueet ja sekä Karulehti että Roller Derby Finland ovat aktiivisia myös Facebookissa. Näin on. Sosiaalinen media on aktiivinen paikka myös Roller Derbyssä. Ja meillä on myös Roller Derby peli nyt saanut jälleen käyntiin. Kaos jammaa kalliolta, mullan alla puhulta, arvotonta taistelua juuri ennen kaikista. Turun Kuerika saa vastapuolen joukkueen kattaamaan, eli saa rangaistuksen kuljettua. Juurikin näin, ja haki voin sanoa omalle joukkueelle, saa ylivoimaa. Turun Jammeri on yksinäinen jammeri radalla, joten hän on aina, joka saa tuosta pyrkiä tekemään pisteitä. Kaljon Jammeri istuu huomioisesti tuolla ihmisten istumattomuun. Mutta vielä tuo Turun Jammeri Akolanota. Nyt saa liikenne katsoksen ja pääsee tekemään pisteitä ja kontrolloimaan tämän javin kulkua. Mutta samaan aikaan Kallion Jammeri Kaos palaa radalle. Näin vaikuttaa Kaos, kun tästä lähti, mutta hän tosiaan siellä ei ole tässä tällä 127, 127 Kalurallin Rainbow ja Turku 101. Toisella sadalla ovat Turkin joukkue. Ja peliä on reilu 20 minuuttia jäljellä. Siinä ajassa voi tapahtua ihan mitä tahansa. Kyllä, kyllä. Dramaattisia käänteitä on varmasti vielä ilmassa. Tämä käänne on sellainen, että sata pulloa Kalurallin Rainbow liiton sopimuksen, mutta myös kaksi reitoa. Ja tätäkään peliä ei pystyttäisi tosiaan pelaamaan ilman meidän tuomareita ja toimijoita. He pitävät kaikesta kirjaa, tarkkailevat peliä, ottavat pisteet ylös, rangaistukset ylös, kellottavat rangaistukset, antavat niitä rangaistuksia. Ei pystyttäisi pelaamaan ilman tuomareita. Isot kiitokset he, tuomareita ja äänäsoita, eli ei myös gaming officials. Tämä on totta. Mutta Turun säännöllä on liikennut Tatun Kallio J-Karpo tiukasti kintereillä. Katsotaan, kenelle pisteet menevät. Nyt tulee onnistunut koolaus tulla. Kaikki neljä pistettä oikein. Hieno suoritus on, että Turku kirii hieman pisteerva kiinni. 1905 14 minuuttia jäljellä opetella. Piste pisteeltä. Kunhan et anna vastustajille pisteitä ja kerrota itsellesi edes muutaman pisteen kerrallaan, niin siinä se potti kasvaa. Kyllä, mitä tehtävä se on? Se oli esitään, että teemme, niin se kaveri saa aivan.
ikävä kyllä, että myös on paljon jämmeri kaos tuolla viisikierroksella ja jäänyt jumiin tuonne pakkaan. Ja näin taas, kun pääsin sanomaan, niin hän pääsee pakasta läpi. Sitä on aina tällä tavalla. Me sanotaan ihan tosi pienestä pakasta pienestä saman tien. Pistä Mäntölä. Muita, että olisi tullut nämmöinen viiteen viimein päässyt tuolta pakasta läpi, mutta viime hetkellä hän joutui infieldiin, eli tuonne radan sisäosaan tahtomatta ja joutuu palaamaan jälleen radan. Onneksi, että se on tämän ilon tullut. Se on vähän ennaltakin, mutta samalla aikaan kaos kerää jälleen pisteen. Ja Turku on tehty Starfastin tällä hetkellä jämmerinä kapteeni 2 Caps Lock. Hänellä on noin sekuntia aikaa, ehtinikö napata pisteitä, ikävä kyllä ei. Tilanne on Turulle 105, Kalliolle 149. Kyllä tämä oli erittäin pisteikäs. Erittäin menestyksellinen jampi Kalliolle. Nyt meni matikat sekaisin, mutta yli 2 pistettä varmasti. Kallio hallitsi eli erillistä jampia, miten tahtoi, mutta nyt on ne seuraavankin tietysti. Ja seuraava jami, eli tähän jamiin lähdetään niin, että Turulla on yksi blokkeri rangaista taitiasta jammaamassa catchstraighter Turulta Kalliolta tasatulla, joka nappaa liikennestatuksen tästä jamassa. Kyllä, kaikista vastustajan ohitetuista pelaajista tuo jammeri saa pisteen. Jos siis pääsee myös jammerista ohi, niin saa myös pisteen siten, jos saa rangaistuksen, menettää tuon liikijammeistatuksen, eli ei pysty tähän kontrolloimaan jamin kestoa. Kyllä, nyt on Turulla varsinainen etsikkoaika. Siellä on vain yksi jammeri radalla, ja se on Boom, Cat Straighter. Tässä olisi hyvä tehdä hieman pistettä, että Turku saisi kohtua ja pistekeroa kiinni. Mutta Kallio puolustaa hieman enemmän. Siitä huolimatta Cat Straighter painaa läpi takasta. Nappaa 5 pistettä ja jatkaa pisteiden tekoa. Ja vielä 45 sekuntia jäljellä. Siinä ajassa on vielä mahdollista monta pistettä. Keskellä. Nyt saapuvat tuohon blokkerin auttamaan jammeriansa hyökkäämällä tuon Kallion puolustusseinän kimppuun. Ja näin vain. Ei, aivan. Jammeri on edelleen tuo vastustaja, eli tarkoitan Kallion radalla olevan jammerin vastustaja. Jammeri Kallio, jammeri on palannut uuden radalle. Aivan näin, aivan kuin korkain pääsee saapulla tanssimaan pakan läpi, kerään tietysti siinä mukavasti pisteitä joukkueelle. Juuri ennen kuin jälki loppuu. 158-115 Kallion johto on 43 pistettä. Hieman sai Turku kurottua kiinni tuota pistekerroa, mutta vähän enemmän tarvittaisi. Töitä on vielä tehtävänä, että tämä tasoittuu. 14 minuuttia hieman vajaa peliä jäljellä. Ja tosiaan panokset ovat kovat, sillä tämän pelin voittaja pääsee taistelemaan kuutta mitalista tämän vuoden SM-kupissa. Näin on. Tämä on häviä luonnollisestikin. Rana tapahtuu, Lana Crosshan tankikalle jälleen yhden liigamme tatuksen, mutta Turun Sauli seuraa noin kolmasta saa avauduttaa päästä. Ja Turun Janne ehtii varastamaan 2 pistettä, eli vaikka paljon oli liigamme tatuus, Turku voittaa tämän jamin. Tilanne Kallio 159, Turku 117. Tämä on tarkoittaa tietenkin aina viimeisen vihelyksen asti kannattaa pelata, koska se saattaa löytyä pari kiistelaa, jotka sieltä voi hilaa. Tämä kautta
Leukonen. Ja Jammerihan saa tosiaan pisteen ohitettua vastustajan lantion. Korvonen Jamma tulee. Ihan paljon Jammerina. Antara taistelua. Ja se on niin tarkkoon, että selviää sen, että läpi ensimmäinen ratkaisu. Mutta Koivuniemi ei ole kaukana perässä. Kallialta pivot blokkeri menossa rangaistusaitioon, joten Starpassia ei voi kauhella tehdä niin kauan, kun hänen kohteensa on rangaistusaitiossa. Eivät ketä tosiaan varmaan halua, koska heillä on niin jämmer status, jonka menettää, jos ottaa hatun pois päästä. Varmat jämmerit sieltä saamme tämän ja näin lopettaa Jamin Kallion jammeri. Liittyy tilanteeseen 167, 124, anteeksi 172, 124. Eli äskeisessä kävissä Kalliassa tekemään 13 pistettä Turku 7. Nyt on Turun hieman aika kirje, jos halutaan vielä tasoittaa tätä tilannetta. 11,5 minuuttia aikaa tehdä. Kallio rupasi tosi parissa jännessä melkoisen kaulamiselle, eikä nyt näytä siltä, että on liian luottaa. Kaasi on vaan. Tässä on missä Kalliolle sallitun. Ja niin vain Kallion Barons nappaa linjan mestatuksen. Olemme nähneet tähän tässä nyt muutama kerran peräkanaa. Seina! Siinähän ei juuri taktikoida, kun Jammeri menee rangaista haitioon. No. Nyt Turulle kannustusta! Heillä on nyt reilu minuutti aikaa tehdä pisteitä tässä mittaa. Kiukka kuitenkin Kallion puolustus siitä ei oikein ole läpi pääsyä. Ja näin vain Kallionkin jämmeri palaa jo radalle. Ehtinyt ei juuri tuo Turun johto tätä tilannetta hyödyntämään. Kyllä. Menestyksekkäästi Kaos sieltä boksista suoraan nappasi pisteet menetään läpi. Ja nyt on käynyt sillä tavalla, että englanniksi sanotaan, että pöydät ovat kääntyneet. The tables have turned. Juuri näin. Kallion Barons ja Kaos on siellä tekemässä tuhoa. Kallion jämmerillä sanotaan aivan kuin flipperiä tuolla. Hän vain pallonlailla pinnittelee pitkin rataa, kun Turun blokkeri häntä mujaa ottelevat. Se on jämmerin iso. Mutta onneksi kaikilla pelaajilla on muun muassa suojavarusteet, joten pienet iskut eivät juuri vaikuttaa. Mikkelä on ottava, jos mennään
tuolla radalla pärjätä, sen takia se ei ole itse täällä radan ulkopuolella. Mä oon vähän sopussa. Näin merkeä. Miksi meitä tarvitse katsella? Katsokaa noita atletteja tuolla radalla. Siellä on J-karppo jammaamassa mustapaitaisen kaljajoukkoina ja muun alla sinisen turkoospaitaisen joukkoon. Eli Turun jammaamassa. Ankaraa taistelua Turun. Kukka joukkoja haluaa päästää vastustaa pisteiden tekijää. Mitä mihinkään? Ja näin opetetaan Ullanalla perässä. Katsotaan kertiä, että hän pakkaa ja päättääkö häntä pisteelle vai ei. Se on nyt J. Kartonin päässä päättävissä. Ja hän määrää ei pisteelle tulla. Kiitos. 191, 129 on tilanne tällä hetkellä. Kun vähän alle 7 minuutin ajalla tätä SM-kapin ensimmäistä vaihtelua lähierää. Kyllä, tänään ratkaistaan, kuka lähtee kotiin kultamitalin kaulassa, kuka hopeamitalia, kuka bronssia, kuka jää ilman mitalia. Kaikki ratkaistaan tänään. Kaikki ratkeaa tänään. Ja aivan pian ratkeaa, kuka saa liian statuksen tästä ja mistä kanava taistelemassa. Perässään kintereillä Kalliolta 911. Kaas! Molemmat jäljellä pakassa. Kaas nivahtaa sieltä Turun puolustuksen sisäpuolelta. Nampaa jo puolelta näin ensimmäistä pistettä. Ja vaikka tosiaan Kaas sieltä pakasta pääsi ensin pisteille, määräämis oikeus tuosta jamista oli kuitenkin Turulla, joten he pystyivät jamin lopettamaan. Kyllä, he poikasivat jamin tekemään niin vähän tulikolon sammutustöitä, koska oma jammeri oli jäänyt vähän loukkuun ja vastustaja jammeri oli ylimääräisesti tuessa. 195 Kallio, 130 Turku. 5,5 minuuttia jäljellä. Lailla kaksi jammaa Kalliolle, tästä peitä on Turun jammeri. Nyt on Turun etupaita. Varsinkin kun Lavat Hats hoitaa itsensä. Siellä nähtiin pelin ensimmäinen yleisöllin kohottelu Apex Hyppy. Kyllä syystäkin kohottelu. Täällä uskomattomalla hienolla suorituksella Matski Käsipäivän joukkueelle 4 pistettä. Ja näin niitä pisteitä tehdään. Mitä tahansa voi vielä tapahtua? Turun on aloittanut takaa ajonsa. Turun lähtee hyökkäämään, jotta heidän jammerilla olisi helpompi päästä pakastaa vielä lopettaa, ja siksi hän jättää Kallion jammerin rangaistusaitioon. Kyllä, näin Turun pääsee aloittamaan myös seuraajamme ylivoimalla. Tilanteessa 195-144. Kallion penkki pyytää aika lisää. Ja myös sen saa. Kalli laitella. Nyt niitä matikkataitoja käytät ja kerrot teille, kuinka suuri on pisteero tällä hetkellä. Pisteero on 51 pistettä. Niin oikein. Uskon tähän täysin. On nähty useita 20 pisteen jameja, joten 51 pistettä on vielä tehtävissä aivan täysin, jos pystyy jättämään toisen joukkueen nollille ja vain itse tekemään pisteitä. Joten mitenkään 91-95-144 ei ole tässä kohtaa vielä lukkoon löytynyt tulos laisinkaan. Kyllä. Tämä on oikeassa. Ja siellä ovat joukkueet jo valmiina radalla aloittamaan seuraavaa jamia. Kallion jammeri tosiaan aloittaa rangaistusaitiosta ja Turulla jammerina numero 94 Savu. Viimeisetkin puolustus, mutta
sitten vaan hyökkäys! Hän on Kadrian jäämäri palannut myös kanalle ja vaikka hän aloittaa rannan kuvaajia, että hän voi silti saada liikeämmällä statuksen. Näinhän tekeekin, pääsekin ohi yleisesti tullut pelaajasta ja kontrolloi nyt tätä jälkeen. Vahva lakapuolus tuntumaisilta Kallion joukkueelta juuri silloin, kun joukkueesta tarvitsee. Tästä meidän turvasta näe, että mistä päin tuolla Turun jämmäri puitelee. Ei hän on niin ovella ja liikkuneen, että... Ja no, siellä tapahtuu erittävällä viikkona tapahtumalla ja hattutemppuinen Jan pääsi. Turulla on uusi jämmäri, mutta se ei paljon hyvää, sillä Jani on jo poikkeus. Kallio ehti tekemään tässä missä 4 pistettä Turku jää nollille. Tilanne on 1-9-9-1-4-4. Tällä hetkellä, kun ottelu on jäljellä 3 minuuttia. Niin, ja rangaistusraiti on nyt, ja tähän jamiin lähdetään Turulta jammaamassa Catchbreaker Kalliolta salapuulla. Ja salapuulla nappoi joukkueelleen jammaistatukset. Onko tämä lopun alkaa? En tiedä, tässä on vielä paljon terveen pelaamatta. Mitä tahansa voi tapahtua ennen kuin peliosasto tullut rollin? Kyllä näin. Varsinkin kun tämä jami loppuu jo nyt. Jättäen vielä. Pari minuuttia. Turun joukkue käyttää toisen aikalisänsä. Tässä kohtaa he pysäyttävät periodikellon ja ottavat ilman aikaa, keskustelevat penkillä, mitä tässä vielä voidaan tehdä. Juurikin näin. Ja nyt sellainen, että Kalliolla mustapaitaisia kalliopelaajia istuu rangaistusaitoissa 2 kappaleen. Yhdelläkään heistä tosiaan tärkihattua päässä, mutta tarkoittaa sitä, että Kalliolla on ainoastaan 2 blokkeria. Lisäksi seuraavan jälkeen alussa kentällä. Tässä oli se Turun tilaisuus hyöty. Tässä voisin kertoa, että seuraava ottelu tässä suorita Provedon suorittakunnauksessa alkaa juuri tässä samassa paikassa, kello 12.15. Kuka ihmisä seuraavan silloin Helsingin ja Tampereen välistä mittelyä. Minä kävin vähän tuolla keskiköitellä kirmaamassa, jossa kirjataan ylös, että miten monta rangaistusta kukin pelaaja on saanut, sillä maksimihan per peli on 7 rangaistusta, mutta enimmilläänkin siellä on 5 penaltia, eli ei ole mitään hätää vielä pelaajia. No jos 7 penaltia saa, niin sitten joutuu kyllä jo menemään 2 puolelle. Mutta niin vaan niin kaakkaankin tanssiin läpi papan. Osoittaa tämän jamin tilanteen. Kuulua nyt samalla ilta tietää, että koola, eli call of the champ, jolloin Turun jammeri jamin lopettaa ja tilanne on 8-4 tästä jamista Turun hyväksi. Pistekuraali kokonaisuus on 206, Kalliolla Rainbow Turulla puolestaan 152 pistettä. 1:20 sekuntia jäljellä tätä ottelua. Ja näin lähtee toisen periodin jammi numero 21 käyntiin. Turulla jammaamassa Catchbreaker Kalliolla kaaos. Viimeisessä pisteessä taistellaan kenties tässä pelissä. Hän on samalla kun Turun viimeinen blokkeri piti kaaosta vielä takanaan, niin Catchbreaker menee ohi ja nappaa.
parempaa joukkoa, eli jaamastuksen. Ja näin vierasti nyrkäsi kaskuita luoviin pakasta läpi, kun siellä ei vastusta epelaajia edessä olisikaan.